Mun yksi kaveri sanoi, että se on ihan puupää matematiikassa. Mä rohkaisin sitä, että et todellakaan ole mikään puupää, keskityt vaan kunnolla ja ajattelet, kyllä se lähtee sujumaan. Ja kokeeksi otettiin 7-luokan tehtävä. 16a, tuommoinen lauseke pitäisi sieventää. No, kaveri meni rauhassa kahvilaan laskemaan. Aika kauan siinä meni, mutta mähän sanoinkin, että pitää keskittyä huolella. Sitten se tuli tänne yliopistolle näyttämään, mitä oli laskuista tullut. Mä olin ihan, että kuules nyt, että tung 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 sahur. Lähit pikkusen liian vaikeasti ehkä lähestymään tätä pulmaa, että annas mä näytän toisen tavan laskea tää. Grazie!